Tervetuloa Marimekko-päivään seuraamaan legendaarista Espan näytöstä. Sen sisällä elämä, neljä ja rajalle vapaus lähtee menemään. Ja toimiva polku pyörii, jolla polkasta paikka etenee. Laita joihin kävellä voin iltasin jonon ohi sisä kaikille keskellä. Nyt ainakin tällä hetkellä mulla tässä on yksi kriisi, yks ainoa kriisi. Ja kaikille keskellä nyt on... Kiitos Arpa ja Myrtyä, ja meidän hieno näytös oli tässä.